Terve! Pitkästä aikaa. Nyt on mukava lähteä. No hyvä. Se on niinku kotisohvallista. Sillä ei ajellakaan Lappi. Ei. No siellä on mökki vanhalla paikalla. No niin no. Niin kyllä saapi. Se pitää miehen siellä. Ovi! Täällä ollaan. Mitäs nyt kunni? Васька! Здорово! Здорово! Я думал, ты на гражданке. Какими судьбами? Да вот научение, сам-то как? Да у меня все отлично, удовольствие. Отпуск, специальность получил. И как? Отлично. Служба, ребята. В институт поступаю. Да и честно. Отлично. Давай, увидимся! Служба по контракту. Твой билет в будущее. Laitoin saunan päälle! Ja olutta on! Minä tarjoan! NMT on monessakin mielessä varsin fiksu mökkipuhelin. Siellä kun mulla myönnettiin tämmönen Onko sit kisasta? Ei kun sit kun mä sain sen ison palas. Eikä siitä sen enempää sitten. Puhuttiin, että tänne pitäisi mennä ilmeisesti aika varovasti tonne pelipaikoille. Okay. Joo, tästä vielä voi mennä, mutta sitten kun ollaan lähellä jokea, niin sitten hiivitään. Sitten supistaa vaan. Älä puhu enää siitä. Joo. No täällä on näitä pintureita. Joo, semmoista pientä. Onko tuo pölyä vai onko tuo... Eikö se ole oikeesti tämmöinen? Karvaa. Joo. Tuossa on ihan pieni pinturi. Olisiko tuo? Joo, voi joo. Se voi. Tuo näyttää ihan niin tommosilta. Kato, siihen meni toi kaveri viereen. Joo. Siinä kato. Että nyt meni taas ihan kirurgit. Se on ollut mulla saatana, kun ei muista. Mulla olisi iPhoneissa olisi ollut. Eikö sä ottanut mukaan? Tää? iPhoneissa on semmonen application, että siellä on kaikki solmut voi katsoa siellä. Mä esimerkiksi tein ton tippetin ja
Oi taivas, miten no, mä en taas saa tätä, eihän mulla on ihan sama on. Mitä? Kirurgi. Et sä muista? Napsi. Joo. Tuut kattoo nyt minkä mä teen muka väärin. Tuut kattoo minkä mä teen muka väärin. Sitten paat sen sieltä vaan. Täältä niin. No niin, mä äsken laittaa. Tai laitat sen siitä. Sulla on tommoset sormet saatana. No niin, okei, tommoset solmusormet. Mitkä sormet? Enemmän tommoset napsuttelusormet. Tahtia voi napsuttaa, mutta ei olla mitään solmuja. Joo, niin käy, joo. Kyllä. Aika paljon tämmöistä varmaan ihan perustavanlaatuista virhettä tulee koko ajan tässä. Menettänyt tuossa monia ja varsinkin vähän paremman kokoisia. Myöhässä tuossa vastaiskussa, mutta ihan hiton mukavaa. Kuitenkin. Tosi tummia.